Tammen kolmiosainen selvitys noudattaa tuttua turkulaista paikallishallinnon kaavaa. Osien nimet ovat perinteisesti ei sunkka, mulkukka mittää ja mä ihmettelen kauheasti. Sana kytkeminen tuntuu markan kohdalla jotenkin alisteiselta. Onhan Suomi suvereeni maa ja sillä itsenäinen valuutta. Eikö voitaisi puhua kytkemisen sijasta, että markka on lepositeissä? Neuvostoliitossa naureskeltiin, että kissanpojat ovat 9. ensimmäistä päivää kommunisteja ja sitten niiden silmät avautuvat. Jeltsinin kissasilmäthän avautuivat ensi kertaa 90-luvun alussa, mutta on hauskaa, että ne avautuvat uudestaan. Tässä välissä hän sai tottua siihen, että Jeltsinin silmät tuppaavat avautumisen sijasta pikemminkin lurpsahtelemaan. Karmaiseva esimerkki siitä, mihin joudutaan, kun valtio säästää virka-asennot vain presidentille ja pääministerille. Nythän Reini pidätettiin ensin asunnostaan ja sitten toistamisen virastaan. Jos Reini olisi voitu pidättää oikopäätä virka-asunnostaan, kalliilta päällekkäistyöltä olisi vältytty. Kekkonen yritti hankkia Suomelle lisää lääniä Viipurin suunnasta ja tyytyi silloin tällöin vain hajottamaan eduskunnan. Nykyisin eduskunnassa hankitaan paremmin kuin koskaan, mutta silti ollaan erittäin valmiita panemaan kaikki vanhat läänit tuusannuskaksi. Eli kaikkea sedimenttiä teettää. Suomihan on penkkiurheilijoiden maa ja urheiluautoilu on penkkiurheilua parhaimmillaan. Istuuhan siinä urheilija koko suorituksen ajan penkillä. Niinpä vetoankin Suomen kunnan isiin, kuka ehtii rakentamaan maan ensimmäisen urheiluautoputken. Nahkulin olsilla tavataan. Suomessa puhutaan normaaliudesta, kun alle ajokortti-ikäiset jolppit hurjastelevat mäkeä alas keskellä Lahden, Jyväskylän ja Kuopion kaupunkia ja runsaasti yli taajaman rajoitusta. Olisikohan syytä ruveta puhumaan normaaliuden sijasta poikkeavien mäestä? Björn Dääli sanoo kisan jälkeen, että Mika Myllylä on mies Marsista. Mutta mitäpä sanoi Mika Myllylä, kun näki Däälin tulevan kisan jälkeen testistä? Siinäpä on mies Ureanuksesta. Esityksen jälkeen kotitalouksien suurimmat menoerät ovat Burana 200, Tamara 400 ja Natura 2000, joista viime mainittu voidaan maksaa luonnossa. Ja täytyy muistaa, että kansanedustaja joutuu palkkaamaan avustajakseen joko alaikäisen tai eläkkeellä olevan sukulaisessa, koska nykylakien mukaan kansanedustajan sukulainen ei voi olla sekä alaikäinen että eläkkeellä. Korjaus lienee kuitenkin tulossa.
vaikka Veikka siis kiipesi Everestille ilman lisähappea, niin tyystin ilman happea hän ei sinne kiivennyt, vaan hengitti ilman happea. Sen sijaan Veikka ylti huippusuorituksensa ilman EU:n vuoristotukea. Ei olisi ennen Pohjanmaalla moiseen nihilis, mihin suostuttu. Maakunnasta olisi tullut pääkaupunkiin helahoitolähetystön, mutta jos loppuu yksikin varuskunta, loppuu myös eruskunta. Selvyyden vuoksi sanottakoon, että massiivi ei ole mikään marmorilaji, vaan kuvastaa kustannusten tasoa. Itse laatat kiinnitetään tälläkin kertaa päin seiniä. Tämä katajainen kansa on aina osannut tehdä kaiken puusta. Koivusta sokeria, männystä margariinia, pihlajasta liköyriä ja Turussa umpikierrosta lepästä suoraselkäisen suomalaisen. Luotain on lähettänyt Marsista kuvia, joissa näkyy paljalla silmällä yhtä paljon älyllistä elämää kuin eduskunnan suuressa salissa budjettipuheiden aikana. Tiedemiehet eivät ole vielä onnistuneet päättämään, onko tämä tieto huolestuttava vai riemastuttava. Vallankumouksen kauhea puhdistustyö päättyy jälleen tutulla tavalla. Taas on luuta kädessä. Fanien kannalta ikävää, että operaatio jäi vain yritykseksi. Jos lava olisi nokentunut ikimustaksi, niin 10 000 ihailijat olisivat erottaneet valkaistun suosikkinsa sieltä paljon paremmin. Oikeaa asiaa mies puhuu. Kansakoulupohjalta ei tahdo päästä enää edes impotentiksi. Toisaalta laki on mennyt nykyään niin monimutkaiseksi, että sen rikkomiseen tarvitaan kohta juristin tutkinto.